Ylen jouluvideokalenterin 14 luukun takaa paljastuu Mikael Miksu Lindroos. Missä ja miten aiot viettää joulun? Kotona PlayStation ääressä. Mikä on joulussa parasta? Ruoka ja joululahjat. Entä pahinta? Pahinta. Ei oikeastaan mikään. Mitä Miksu haluaa lahjaksi? Uuden TV. Mikä on Lindroosin mielestä parasta joulupöydässä? Kinkku. Mikä ei missään nimessä eksy lautaselle? Porkkana laatu. Pystyykö Lindroos antamaan jonkun sortin uuden vuoden lupauksen? Ei pysty. Sitten olisi loppuun vielä tällainen. Sulla on joku jostain ihmeellisestä syystä tarve muokata lapaa aina silloin, kun muut lähtee juoksemaan. Voitko kertoa, avata vähän katsojille, että mistä tämä johtuu? Menee. Kaikki on paremmin sillä lailla, kun vähän vääntää lapaa. Vähemmän juoksua, enemmän lavavääntelyä. Asia selvä, kiitoksia. Kyllä.